kaupunginjohtaja Antti Rantakokko, hyvä kaupunginhallituksen puheenjohtaja Annika Viitanen sekä varapuheenjohtaja Saija Karmista. Kiitämme mahdollisuudesta saada luovuttaa kansalaisadressi Salon kaupungille. Salolainen kulttuuriyhdistysten kattojärjestö Pro Rantakivet perustettiin vuonna 2000 silloisen kulttuuri- ja kongressikeskushankkeen voittajaehdokkaan mukaan. Farmoksen tontin hanke raukesi, mutta ajatus kulttuurikeskuksesta jäi vahvasti elämään. Pro Rantakivet ry on koko olemassaolonsa ajan etsinyt Salosta toimivaa tilaa, joka kokoaisi kulttuuriyhdistyksiä, ammattilaisia ja harrastajia saman katon alle sekä tarjoaisi kaikenikäisille kuntalaisille olohuoneen, jossa voisi yhteistyössä saada luovuuden kukkimaan. Pro Rantakivet ry koostuu 27 eri taiteen alan kulttuuriyhdistyksestä sekä yksityisjäsenistä. Me allekirjoittaneet olemme sitä mieltä, että Salon kaupungintalon pihapiirissä oleva ruokalarakennus on säilytettävä ja annettava kulttuuriyhdistysten käyttöön. Salon entinen pitkäaikainen kaupunginarkkitehti Lauri Holmeen puhuu rakennuksen säilyttämisen puolesta kaupunkikuvan kannalta sekä pitää järjettömänä purkaa yli 100-vuotiaista käyttökelpoista rakennusta, joka edustaa aikansa tyypillistä rakennuskantaa. Mielestämme on järkevää rahan käyttöä kunnostaa rakennus, eikä käyttää rahaa sen purkamiseen. Tehty purkupäätös voidaan korvata uudella säilyttämispäätöksellä, kun tahtoa ja joustavuutta löytyy. Pro Rantakivet ry, kulttuuriyhdistysten kattojärjestö, on halukas huolehtimaan ja pitämään huolta rakennuksesta. Ruokalarakennuksen kunnostuksella olisi myös kuntalaisia työllistävä vaikutus. Ruokala voisi olla toimintakeskus, joka kokoaa työttömät, nuoret, lapset, seniorit, erilaiset harrastajat ja kunnan toimijat yhteen. Se olisi paikka ylläpitää ja kehittää työkykyä. Se voisi olla tila lapsille, nikkaroida ja puuhata yhdessä kummipappojen ja mammojen kanssa. Paikka nuorille ilmaista omaa osaamistaan. Siellä on tilaa näyttelyille ja tapahtumille, työpajoille, harrastuspiireille niin päivisin kuin iltaisin kesästä kevääseen. Meillä on hyviä kokemuksia yhteistyön sujumisesta, kuten kulttuurikeskus Villin Joutsen laulu syksyllä 13, joka kertoi samalla kuntalaisten kiinnostuksesta kulttuurin toteuttamiseen ja osallistumiseen. Kulttuurihistoriallinen rakennus voisi saada uuden elämän taiteen ja kulttuurin kehtoon. Salon kaupungin vetovoimatekijä voisikin olla kulttuurimaiseman säilyttäminen ja kaupunkilaisten hyvinvoinnin vaaliminen panostamalla yhteisöllisyyteen, kaupungin ja kulttuuriyhdistysten sekä kuntalaisten todellisella yhteistyöllä. Vetoamme kaupungin päättäjiin ruokalarakennuksen säilyttämiseksi. Kiitoksia. Kiitos. Mä haluan kiittää teitä aktiivisuudesta, jota te olette osoittaneet tässä asiassa, ja kiittää tästä adressista. Ja nyt sitten on varmasti aika pohtia, että miten tässä asiassa tulisi menetellä ja käydä tätä keskustelua yhteistyössä kaikkien osapuolten kanssa. Niin, tässä voisi löytyä sellainen ratkaisu, joka sitten toisaalta on Salon taloudellisessa tilanteessa niin kestävä myös kaupungin kannalta. Kiitoksia.